Taas rahaa tuhlasin, kun TV-shopin aukaisin ja ultrahyödyllisen bodypumpin tilasin. Kai liikaa mulla on, vaan silti nyörit kukkaron. Suljen kun näen avun tarvitsijain kuontalon. Rikas on se, joka antaa sydämellä omastaan. Rohkeasti nousee vastaan kylmää maailmaa. Onhan jokaisella oikeus elää ja uskoa. Eikö kaikki voitais vain tasan tasata? Taas marketista tuun. Jälleen sorruin tuhlailuun ja kaikki tarjoustuotteet ostin tietenkin. Löytyi leivän pahtimet, vaipat ja olkatoppaukset ja hyvän oman tunnon megatukkupakkaukset. Rikas on se, joka antaa sydämellä omastaan. Rohkeasti nousee vastaan kylmää maailmaa. Onhan jokaisella oikeus elää ja uskoa. Eikö kaikki voitais vain tasan tasata? Rikas on se, joka antaa sydämellä omastaan. Rohkeasti nousee vastaan kylmää maailmaa. Onhan jokaisella oikeus elää ja uskoa. Eikö kaikki voitais? Rikas on se, joka antaa sydämellä omastaan. Rohkeasti nousee vastaan kylmää maailmaa. Onhan jokaisella oikeus elää ja uskoa. Eikö kaikki voitais vain tasan tasata? Tasan tasata.